erilainen alueiden ja kaupunkien ja muun rakennetun ympäristön kehittäminen kiinnostaa. Näiden juttujen parissa mä osittain olen MMMssä ja totta kai myös muunlaisissa maaseudun elinvoimaisuuteen ja kehittämiseen liittyvissä hommissa. Tehtäviin on kuulunut juristien avustaminen ja aika lailla maakuntauudistukseen liittyvät tehtävät. Tänä kesänä mun vastuulla olisi laatia raporttia Suomen kalastuksen valvonnasta, erityisesti Euroopan unionin yhteisen kalastuspolitiikan näkökulmasta. Mun työtehtäviin kuuluu pääasiassa gradun tekoa. Mä avustan meidän yksikön asiantuntijoita erilaisissa tehtävissä aina tarpeen mukaan, ja tällä hetkellä on seurannut paljon muun muassa Venäjään liittyviä asioita. Mä osallistun myös paljon erilaisiin kokouksiin, ja viime viikolla pääsin jo kokoustaan Brysselissä saakka. Täällä mä oon elintarviketurvallisuusyksikössä tekemässä rehustrategian päivitystyötä ja osallistun vielä sitten rehuarvojärjestelmän päivitykseen ja kehittämiseen. Tähän mennessä ainakin mulla on ollut ihan hirmu hauskaa tuolla harjoittelussa, koska mun omat hommat on kiinnostavia. Ja sit mä oon lisäksi päässyt seuraamaan kaikkien muiden mun opiskelualaankin liittyviä työtehtäviä liittyen esimerkiksi ilmastonmuutokseen ja biodiversiteettiin. On ollut tosi mukavaa. Suosittelen kaikkia hakemaan. Mielestäni harjoittelu on loistava mahdollisuus tutustua ministeriön työhön käytännössä ja saada hyvää työkokemusta. Vaikka mä oon vaan väliaikaisesti täällä, niin musta on silti tuntunut siltä, että mun työpanosta arvostetaan ja oikeasti tarvitaan. Mun mielestä täällä ministeriössä on tosi hyviä tyyppejä töissä ja meitä harjoittelijoita oikeasti tarvitaan täällä. Ja tänne on kiva aina aamuisin tulla töihin.